Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me kuvataan arvaa hinta haaste. Meillä on 10 tuotetta, mitä me ei tiedetä, ja me veikataan niiden hinnat. Me kyllä kaikki tietää. Lähemmässä arvannut voittaa. No niin, joo, tässä alkaa. Ensimmäinen. Oho. Yksityinen kuumailmapallo lentää. Paljon voi maksaa yksityinen kuumailmapallo? Vai onko se? Mä oon kattonut noita hintoja, ja mun mutsi on ollut. Onko? Kyydissä. Mä vitsi ootas nyt tänne. Mä ehkä aika lähellä sitä tiedän. 800. 8,5. No vittu, eikö se kallis? En mä tiedä, mä en oo ikinä ollut enkä tiedä. Ei, no ei. Niin. 1650. No eikä oo. Kaksi henkilöä. Mistäköhän? Joku maailmanympärysmatka. Eli mulla oli lähempänä. Kun mä ajattelin, että mä heitin vähän yläkantti, että se on sale joku 500. Ei sitten. Et tosta äitille, kun mä palaan tänä ikinä. Se oli silloin, kun se meni, niin ei se ollut. Jos mä oon noussut ne hinnat. Niin. No se lähti jostain Paavolasta. Libresse. Oho. Menkka. Libresse. Onko niissä joku Ultra Protection? Libresse Side Ultra Normal Wing, 14 kappaletta. Eli ei varmaan mikään jättipaketti, vaan sellainen peruspaketti. Tän hinta, mä veikkaan, että tää on 3,80. 4,20. Oho, aika samalla linjalla mennään. 2,15 €. Aika halpaa. On, joo. Niin kun se isompi paketti on varmaan kalliimpi, kun toivottavasti niin. Pieni 14. Mä ostan aina 2 pakettia. Niin mulla on 2 pojaa, mä merkkään toi. Ei hitto, nyt. Kallaks hylly. Paljon kallaks hylly maksaa, nyt on paha. Mä ehkä tiedän tän, mä ehkä muuten tiedän. Tää on, mä väitän, että tää on ihan täysin tarkka hinta. 3,99. 3,99. Se on joku, se on 3,399. Ai, niin tasa, ei saada kumpikaan pistettä. Varmaan meillä oli sama. Ei, kun tuolla normi hinta. 39,99. Onko? Normi hinta 3,99. 3,99. Ai hitto, 9%. Aika hyvin tiedetty. Jep. Seuraava. Villikala. Muikkuöljyssä. Mikä merkkinä? Pienisen kalajaloste Oy. Toi nyt hämäävä 150-115, muutama sen tiedä, mutta niin. Mä uskallan väittää, että tää on 150 grammaa. €3,35. 2,60. €3,09. No mitä? Heitti. Oho, 25, kova. Tässä on, mä haistan vilunkia. Joo, mä tiedän ne kaikki. Sä oot itse valinnut. Seuraava. Maailman kallein kotikissa. Sen nimi on Ashera. Maailman kallein kotikissa. Paljon koirat maksaa jotain tonni. Tai nehän voi maksaa 10 000. Niin. Kissat. Eiks kissoja saa ilmaisi? No en mä. Maailman kallein kotikissa. Löytäkissä. Mä vedän nyt vähän niinku. Tää saattaa olla ihan lapasesta. Oh, nyt tuli paljon nollia. 22 000. Mä ajattelin, että mä heitin ihan överiksi. No maailman kallein. No niin, mut en mä silti usko, se on kissa. No kissa. 16 000. 18 000. No ei tää ollut niin paha. Tää oli 6 000 heitolla. No mä ajattelin, että se on joku, tiedätkö, maailman harvinaisin kissa, joku, mutta se on vaikka 2. Mä ajattelin, että jos salee joku, tiedätkö, sit joku, tiedätkö, että se oli vähän kompa, että se on joku 4 000 tai jotain. Mut 16 000 aika kova hinta. No se vähemmän kuin 85 000. Nautasika jauheliha, kotimaisen nautasika jauheliha. Niin 700 grammaa. Mä en ikinä osta 700 grammaa. No suunnilleen mä tiedän, niin se on. Mä veikkaan, että se on. Ajureni. Joo. 5,29 €. 5,60 €. Aika samoilla mennään. Eli kummatkin suunnilleen tietää paljon se maksaa. 6,29 €.
Eka piste. Kato, mut hei! 2-9, vittu! Kun mä sanoin sulle, että jos mä tän saan oikein, niin sä et kyllä usko mua. Että... Niin sun olisi pitänyt heittää euro vielä. Vittu, kun mä olisin heittänyt 6 euroa, niin saisit lopettanut siihen. Trippi. Pillimehu. Mä yksi päivä itse asiassa näin ton kaupaston hinnan, koska mä katsoin, että paljon ne nykyään maksaa ja onko ne kaikki sokerittomia. Eli vähän siitä. Mulla ei nyt mitään hajoa. Mä en ostellut varmaan 20 vuotta tämmöstä. Mä otan siitä vähän pois ja heitän tällaisen. Ei vittu, ois se kyllä ollut kalliimpi. Ei se näin halpa voi olla. No, 39 senttiä. Ai sä laitat noin. 15. No joo, itse asiassa kahvilasta nykyään maksaa joku 2 euroa, 2,5 euroa pillimehu. Niin voisiko se olla kaupassa noin paljon? 49. Mä sanoin, että heitän vähän pois. Mä näin tuossa tuolla K-marketissa, niin voisiko olla 69 senttiä. Mä muistelin, että joskus ennen ne oli just jotain 40 senttiä, mutta mä ajattelin, että ne on noussut ihan vitusti nyt. Ei oo. Niin paljon. Nyt on paha. Mikä? Kallein Pokemon-kortti. Mä luulin, että joku Charizard pääsi olla kallein. Eikö Pikachu? Niin totta. Pikachuhan kallein. Nyt puhutaan kyllä tosi isoista sellaista. Pikachu Holo Illustrator 98 vuonna. Mä veikkaan, että tää on just huutokaupattu, tiedätkö, vuoden sisään. Ja on tullut uusi kallein jo. Uusi huuto, koska nyt koko ajan kaikissa nousee vaan hinnat, kun ne huutokaupataan eteenpäin. Mä sanon, että 1,7 miljoonaa. Oho! 420 000. Mä veikkaan, että mulla meni lähemmäksi. Kyllä mä uskallan väittää. Kyllä nämä menee varmaan yli miljoonaa. 800 tonnia. Hmm. Sulla on lähempänä. Eiks on? Oh. Niin on. Mutta melkein miljoona. Sukellus vedenalaisen vankilan raunioihin Virossa. Ja tästä mä puhuin silloin. Tää. Se on Virossa, niin se ei voi olla kallis. Siis sukellus? Sukellus vedenalaisen vankilaan. Onko se tuntihinta vai sellainen kierre? Se on varmaan se pakettihinta. Niin. Sitten me ei niinku mitään haju. 89 euroa. 300 euroa. No, en tiedä yhtään. Jos kuumailmapallo on vittu 800 vai mitäs? 1650. 79. No niin. Hei, nyt! Stop! 62, ai vittu. Tää on helppo ja hauska. Se on viimeinen nyt. Onko? No. Oh, viimeinen arvuuttava. Dr. Martensit, paskalmakset. Ei jumalaa. Mä tiedän ehkä. Suudelle. Paljon Martens sit on. En mitään, mikä toi on. Henkämerkki. No on se kylmä sentia. Ei mulla mitään hajuja, onko toi joku kallis merkki vai? Oh. Kyllä. Siis sellainen hyvä merkki. Hyvät puutsit. 119,99 euroa. 160,25 euroa. Mä veikkaan, että sä menet lähemmäksi kyllä. 259. No, sä menit lähemmäksi. 63 mä voitin. Ja väärin. Voi vii! Sä voit editoida tuohon kolmeseen. Voitin 6-3. Ja kyllähän tää kamerassa oikein. Eikö niin? No kyllä sit näkyy. Mä voisin 6-3. Hieman parempi arvailemaan tuotteita kuin elkku. Tää ei ollut kyllä mitään hajua niinku oikeastaan mihinkään näistä. Vittu kärpäni. Joo, kommentoi tuohon alas, jos haluat lisää tämän tyylisiä videoita, tällaisia lyhyitä ja kivoja ja mukavia. Tämä on meillekin mukavia. Tällaisia, missä joudut kärsimään. Jos sulla olisi kärsä, niin kärsit sä. Joo, kiitos. Moikka. Takajee, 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 takajee